Moikka Tale. Ah, moro Anastasia. Äiti, Tale tuli kylään. Aha. Minä sain tämän, kato lempilapsi, minä sain tämän uuden Digimonin. Sä oot kyllä tyhmä mamma. Aa, Irmeli, moro. Aa, katso Tale, tuletko sinäkin pelaamaan Digimonia? Tale, oletko sinä kengät jalassa sisällä? Irmeli Margaret, Tale saa olla kengillä, koska minä pään. Selvä lempilapsi. Haluatko ruokaa? Haluan ruokaa ja pelata Digimonia. Selvä. Heti tulossa, lempilapsi. Tale, mulla on muutes uusi hurtta. Onko sulla Anastasia uusi koira? Ei Tale, ku hurtta. Hopi, hopi, hopi! Tulossa, lempilapsi. Heti tulossa, lempilapsi. Kumarra. Jaa, että semmoista tänään täällä. Hyvät joulut vaan kaikille. Huonoa joulua sinullekin, Tale. Että olet tervetullut tänne jouluksi. Jaa. No, mennäänkö katsomaan sitä hurttaa? Joo! Seuraa mua. Miten sinä sitä hurttaa taas siellä mässyät? Kohta nukut sen. Ole hiljaa, Irmeli Markane. Mitä tämä nyt on, lempilapsi? Tuommoinen pikku räkänokka minua komentaa omassa talossani. Minä laitan sinut koirien kanssa häkkiin nukkumaan. Ette laita. Mä rikon sun Digimonin. Minun Digimonia, anna tänne se. Se on iso hurttaa, se voi purra. No, aha, mutta mä puren takas. Älä pelkää, tää on vaan hurtta. Mä kerron äitini. Minä kuule haastan sinun äitisi oikeuteen ja sitten ei hyvät heilu. No niin, hurtta. Teidän hurtta onkin hamsteri. Koko ajanhan mä sanoin, että se on hurtta. No minun mielestä sen pikku itio voisi heittää tuonne pakkaseen. Oppis vähän ainakin olemaan. Sä oot kyllä välillä tosi ilkeä, Irmeli. Kato, se on pieni hamsteri. Itiö mikä itiö, minun puolesta vaan pakkaseen. Irmeli, sä haiset ihan kakalta. Kuule räkälapsi, sinä lähdet nyt häkkiin. Nyt lähetään. No niin, räkäpentu, minä olen aina halunnut. Kumarra! Nyt on kuule kumartamiset kumarrettu ja nyt lähetään häkkiin. Anastasia. Lähetään kautta, kun Mimosa heitetään häkkiin. Ai Mimosa? No eihän, me laitetaan Irmeli häkkiin. No joo, laitetaan. Ei kumarreta, nyt kuule mennään häkkiin. Nyt menet kuule räkäpentu sinne, ala tulla. No niin räkäpentu, nyt alas kontata häkkiä siitä. Kumarra! Kumarra! Nyt kontata tai minä laitan sinut sinne. Mimosa, juokse pois sieltä. Kato apua, mitä tuossa nurkan takana on? Mitä jouluna menninkäisiä, mitä, missä? Ei siellä mitään ollut. Hei, Irmeli joutui häkkiin. Nyt heti paikalla päästätte minut ulos täältä. Tai minä haastan teidät jokaisen oikeuteen. Kumarra! Nyt sinä joudut häkkiin nukkumaan ja nyt se suu kiinni. Kuka siellä häkissä nukkuu, sekin räkä äiti? Nyt minä haastan teidät oikeuteen. Tää taista ketään, kun sä oot siellä häkissä. No niin, nyt on vihollinen voitettu. Nyt äiti näkee ite, minkälaista on olla häkissä. No niin, meillä on koko Irmelin iso kämppä. Mitä tehdään? Minä taidan nyt itse nukkua täällä häkissä sitten. Mitä ihmettä? Täällä on jotakin koiran kakkoa. Onko täällä käynyt menninkäisiä? Hannuja!